Tämä on ollut aivan mahtava projekti ja tämä muutos, mitä on saanut seurata tässä sivussa, minkä on nähnyt Kristiinassa, kuinka hänellä on muuttunut niin kuin kokonaan se, miten hän itsensä kantaa. Että näkee, että on ollut myös hyvin suuri henkinen muutos hänelle. On ollut aivan mahtava matka ja nähdä niin kuin se muutos, kuinka suuri se muutos kuitenkin oli näinkin lyhyessä ajassa siitä lähtötilanteessa tähän päivään, niin se on ollut ihan valtava. Mulla on vähän semmoinen epäuskonen ja pöllästynyt olo tästä lopputuloksesta, että on niin paljon parempi kuin mitä mä edes uskalsin toivoa. Tai mä en oikeastaan osannut edes kuvitella, että minkälainen se lopputulos tulee olemaan. Ryhti muuttuu ja kuinka se niin kuin valo syttyy silmiin. Ja kyllä tämä on ollut niin kuin aivan upeata olla mukana tässä Kristiinan muutosmatkassa.